meidän täytyy jaksaa. Ajattelin, että tää on mun tavoite. Kaikki mikään muu ei, millään muulla ei ole merkitystä. Ihan oikeesti. Joo. Sä ymmärrät tästä joskus. Ihan oikeesti. Mä en jossakin näin pitkään matkaa yhteen putkeen. Joo. Eikä oo niinku tuntunut näin hyvältä koskaan. Jos Hongkongissa mä juoksin niinku 16 kerrosta yhteen putkeen. Mut se ei tuntunut samalta. Mut niinku juoksee joku on mukana. Tää tuntuu hyvältä. Mä oon varmaan jo 4 kilometriä juossut, 5, 6, 10 tai 100. Mut jätkä jaksaa vielä viimeiseen asti. Vaikka en ole harrastanut liikuntaa yli 2 vuotta. Siinä on. Sä vedät viimeiseen asti. Kosse noin Tää on elämää, eikö oo? diagonaalinen poikkileikkaus. Mennään. Tästä vielä. On niinku... Voit ajatella, että yli huomenna. Tai viikon päästä. Tää tuntuu hyvältä. Siinä vaiheessa. Tuntuu niinku raskata, mutta nyt jaksaa vielä. Mieti. Sä oot jossa niinku 7 kilometriä yhteen putkeen. Ihan niinku helvetin hullua. Eikö? Joo. Ei niinku varmaan ikinä jos menet juoksemaan yhteen putkeen 7 kilometriä. Oho. Mä oon niinku pysähtymättä juostu. Nyt törmätään autoa. Voin uskoa, että aika mulle tästä tuli elämän parhaimmista kokemuksista. Juu vetää yhteen putkeen ilman taukoa. Mieti. Okay. Ihan oikeesti, ootko juossut ikinä näin pitkää matkaa? En. Me ollaan juossut keskustasta asti. Ja se on pitkä matka. Jätkä vetää meidän vierellä. Ihan sama tahti kuin minä. Eikä niinku yhtään hyydy. Sitä on ihan käsittämätöntä. Silti jaksetaan niinku vetää. Se on niinku pakko. Ei niinku, meillä ei niinku mitään määränpäätä. Me vaan vedetään. Vedetään vaan eteenpäin. Ilman tarkoitusta. Se on ihan hullua. Siis mieti. Ei niinku mikä... No ei pakota meitä juoksemaan. Ei niinku mikään voitto pakota juoksemaan, mutta me vaan juostaa. Joo. Silti me täytyy juosta. Eikä me muuta voida. Juosti 7 kilometriä tällä tahilla. Jätkä. Onko niinku... Tää pakko myöntää, tuntuu hyvältä. Joo. Eikö? Kyllä. Voi moikkaa vaan itse. Pakko vaan jatkaa eteenpäin. Mä en saa kaikki mun ennätykset tähän asti. Eikä edes tunnu pahalta, vaan vietävää hyvältä. Ihan oikeesti. Joo. Ootko ikinä tuntenut tätä fiilistä? Vedät vaan eteenpäin. Eikö mä surra? Oikein. Eteenpäin. No onks siellä niinku maksaa ja keuhkot pihalle, mut silti tuntuu hyvältä. Jos mä voin voittaa itteni. Kukaan muu ei voi niinku voittaa minua. Niinku vaan. Hei niinku. Kuka nainen ei voi sanoa sulle, että juokse nyt vetävä 10 kilometriä. Aha. Meneekö me vasemmalle? Nyt diagonaalinen poikkileikkaus. Siis ystäväni ei voi sanoa, juokse 20 kilometriä minun takia. Eikö? Joo. Mutta mieti, me juosti keskustasta loppua. Eikä tunnu pahalta. Eikö? Oh. Huomaatko, mikä voimavaroja niinku ihmisessä on? Oikealla. Hei, vieläkö jatketaan matkaa? Oikein. Aha, se juosta vielä loppuun asti. Ei tunnukin hyvältä. Joo. Ollaan juosta 20 kilometriä. Ei tunnu missään. Tai niinku Kekkonen sanoi, että te ootte paskaa, mutta me juostaan. Tänne. Ai sekoisee. Suoraan lentokoneotto. Se on juu.
keskustasta. Paljon sun matka tänne? 5 kilometriä kästi. 5 kilometriä. Yhteen putkeen, me juostiin sen. En juttunut missään. Okei. 5 kilometriä. Valot. Hello. How are you? This is my friend Mikko. Yeah, we were running about 4 miles. 5 kilometers from Kikimari. 4 miles. Running? I think one run. Running or Why running? Just for winning ourselves. Ah, No reason for that. you can sit on the stairs for a while and you can allow me to go to my bed. I never ran about 5 miles yeah, in one run. yeah, This is life. yeah. I think it was the first time. Okay, I got to puke. I don't feel so good anymore. Yeah. And you made it home, right? Yeah, we made it. Thank you. Good night. Good night. It's tight. Ladies man, you matter so much. Everybody can believe that we cannot run. Those big guys, they don't know we can jump so fast. Woo! Are you recording this one? Okay, if you're recording, I'm going to say one thing for all guys. We just ran about 6 miles in a row. We didn't stop any time. We just run, and it feels so fucking awful and great at the same time. And everybody should run like we did. It is alive. No. Freaking life. I'm alive, you know. Oh, thank you. We love everybody. And now I just want to die. Oh, of course I can sing Black Sabbath. Finish my woman, cause I couldn't understand my mind. Okay, I died now. Thank you. Enää.